Kun alueen kaivuutyöt ja muu verkon rakennus on saatu valmiiksi, alkavat kuidun asennukset. Paikallinen asentaja ottaa sinuun yhteyttä ja sopii kanssasi sopivan ajan kotiasennukselle. Hän vie kuitukaapelin sisään taloon järkevintä reittiä. Esimerkiksi pienestä seinään porottavasta reiästä, olemassa olevan putken, rossipohjan tai ullakon kautta. Tämä maakaapeli päätetään suoraan kuitumuuntimen suhteellisen lähelle läpivientiä. Kuitumuunnin sisältyy toimittamaamme liittymään ja jää meidän omistukseemme ja ylläpidettäväksemme. Kuitumuuntimen ja mahdollisesti toimittamiemme sisäverkon laitteiden sijoittelusta sovit yhdessä asentajan kanssa. Sekä muunnin että sisäverkon laitteet tarvitsevat sähköä. Normaali asennus sisältää työvaiheet, jotka tarvitaan liittymän kustannustehokkaaseen kytkemiseen ja käyttöönottoon. Uusissa taloissa kuitumuunnin sijoitetaan yleensä tekniseen tilaan, josta talon data- ja TV-kaapelit lähtevät. Taloissa, joissa tällaista paikkaa ei ole, asennetaan liittymä usein esimerkiksi olohuoneeseen television lähelle. Mikäli olet tilannut laajakaistan lisäksi kaapeli-TV-palvelun, on kuitumuuntimessa liitin myös antenniverkolle. Asentaja varmistaa liittymän toimivuuden mittauksilla, minkä jälkeen se on valmis otettavaksi käyttöön. Lisää ohjeita löydät kotisivuiltamme.